Se kärjessä oleva kaksikko, Puuskamäki ja Juhola. Kumpi on nyt näyttää, että se on Juholan heiniä tällä kertaa. Kyllä vain Juhola Puuskamäki kakkospaikalle, vai tuleeko Tukiainen välistä? Tulee ja ottaa kakkospaikan. Puuskamäki menee kolmospaikan. Puuskamäki ei ole. Eli kärjessä on Tero Tukiainen, sitten Vesa Puuskamäki toinen moottorivelo on siinä kakkospaikalla, Kurmies Mattuola kolmospaikalla, Henri Mäkelä ja sitten lisälenkkeilee Seppälä ja Rakkolainen. Seppälä ja Rakkolainen lisälenkkitaktiikka on tosi kiitos heti tässä vaiheessa. Joutuuko vaan kahinaa tässä kärkiautolla on aikaa väkisin sitten tässä ja nyt Seppälä ja Rakkolainen pääsee ajaa uudestaan ajoa täällä perässä ja ajaa muutenkin. Ja Puuskamäki menee kärkeen. Puuskamäki ottaa tuolla ykkös-kakkospisteiden välissä, ottaa pikkuisen paremman ajon ja menee sisälle Mäkelä jää nyt tuonne kutospaikalle, Puuskamäki, Tukiainen, Juhola, Rajuaslandia tulee nyt Juhola ja joutuu korjaamaan, tippuu välittömästi, vedättää ero, Juhola ottaa vihan sisältä, Slani menee pikkuisen yli, joutuu korjaamaan, jää välittömästi kärkikaksikon vauhdista, kärjestä painaa Puuskamäki ja Tukiainen. Kärkikuljettaja Vesa Puuskamäki, numero 1 viime vuoden Suomen mestari, Rauman urheiluasioiden edustaja ja ammatti- ja protoasenta ja Piiat toiminimi Tero Riihimäki, kotijoukkojen korvaamaton tuki, luontomiehet Tero, Ville ja Niila. Nyt katsotaan sitten tarkasti, nyt täytyy seurata aikoja. Puuskamäki takoo 5+7 ja sitten siinä muilla on niin tasaisia nämä kierrosajat, että nyt en uskalla sanoa yhtään mitään, mutta silmitään eli katsellaan. Tukiainen, Juhola, lisälenkki tekemättä, Seppälällä on tehty. Kyllä. Puuskamäki saattaa, että Puuskamäki pitää pystyä järjestämään suunnitelmaa vauhtia. Tämä on ajanut se mitä tapahtuu tuossa. Viimeinen kierros lähtee tästä ja sieltä nyt menee Tukiainen lisälenkille, tippuu Letkan hännille. Eli nyt Seppälä nousi kolmospaikalle, Juhola on seuraavana viipasimella. Seppälä tulee nousemaan ainakin kakkospaikalle. Puuskamäellä pitää mennä nyt kaikki tuumiin, jotta sieltä pystyy sitten Puuskamäki nousemaan se mitä Kuolovassa teki. Mutta Puuskamäki kun on voiton hakkuihin pääsemään, yritetään voiton kiessä kiinni. Sieltä menee koko trio, meneekö tuo
Puuskamäki kolmas, sitten Mäkelä, Juhola ja Tukiainen. Siinä tuo järjestys, eli tuon loppukolmikon lisälenkki, se meni tautisen hyvin nappiin. Kyllä, se meni se, niin kuin sanoin heti siinä alussa, se Seppälän Rakkoaisen liike oli fiksu. Joskus sanoin, että tämä kärkikolmikko tai kärkiautot joutui nahistelemaan. Seppälän päivän voittaja, kakkonen Tomi Rakkalainen ja kolmas Esa Puuskamäki.